Tällä videolla ajattelin jakaa muutamia vinkkejä ERP:n toteuttamista varten OCD:n hoidossa. Mulla on pari aiempaa postausta ainakin tästä aiheesta. Toinen liittyy yleisiin ongelmiin ERP:ssä OCD:n hoidossa ja toinen liittyy tämmöisen terapeuttisen altistuksen, mitä me halutaan tehdä, niin sen eroon, jos verrataan tämmöiseen satunnaiseen altistukseen, mitä me puolestaan ei haluta silloin, kun me tehdään ERP:tä, niin näiden eroihin oli toinen postaus ja joitain muitakin postauksia aiheeseen liittyen on aiemmin tehnyt. Jos et ole niitä kattonut, niin suosittelen katsomaan. Tämä video on jatkoa niille. Eli on tässä ihan muutamia semmoisia vinkkejä, joilla sä voit tehostaa sitä sun ERP-harjoittelua. Hyvin samoja, mitä käytän terapiassa asiakkaiden kanssa. Ja nämä ideat, mitä jaan, perustuu viimeisimpiin tämmöisiin inhibitorisen oppimisen teorioihin. Nämä ei ole mun kehittämiä ajatuksia. Erityisesti tulee kollegoiden Michelle Grask ja John Abramovich heidän ideoista ja ajatuksista. Mutta haluan jakaa näitä, koska nämä on semmoisia, mitä mä oon kokenut työssä tehokkaiksi asiakkaiden kanssa, kuten ERP:tä. Yes, ja mulla on tuossa vieressä lomake, josta mä luen osan ihan suoraan, koska tässä on lomake, jota mä käytän terapiassa ja neuvon sen käytön asiakkaille, kun lähdetään tekemään ERP:tä. Eli lähdetään ihan liikkeelle siitä, mitä tehdä ennen sitä ERP-harjoitusta. Mä en käy tällä videolla, että mitä siinä sen aikana. Erityisesti huomioon, koska tulisi tosi pitkä video, mutta mä käyn, että mitä tehdä ennen sitä ERP-harjoitusta ja sitten sen ERP-harjoituksen jälkeen. Ja ennen kuin menen tuohon, että mistä lähdetään liikkeelle, miten valmistautua siihen, niin muista se, että ERP tulee olla suunniteltua. Se tulee olla suunniteltua, tarkoituksellista, strukturoitua, tavoitteellista. Tosi yleinen ongelma, kun tullaan terapiaan, on se, että mä oon yrittänyt tehdä ERP:tä, sanotaan, mutta sitten kun kysyn tarkemmin asiakkaalta, niin se tarkoittaa sitä, että on yritetty siellä täällä niitä triggereitä kohdata, kun ne tulee vaan vastaan ja tehdä jotain pientä rituaaliestoa, mutta se ei ole sitä, mitä me haetaan ja se ei ole ERP:n toteuttamista mun mielestä. Se ei ole strukturoitua ja sitä, mitä me haetaan. Mutta lähdetään ihan siitä, että miten valmistautua siihen ERP-harjoitukseen, eli lähde ihan siitä, että kuvaa se harjoitus itselle. Eli siinä sä voit kirjoittaa ylös, että okei, nyt mä kohtaan triggerin X, mikä ikinä se onkaan, vaikka ovenkahva tai veitsi, jos sulla on väkivaltaisia obsessioita ja sä oot vältellyt veitsien käyttöä, mikä tahansa tilanne, aktiviteetti, mitä sä harjoittelet se kohtaamaan, mikä ikinä se sun triggeri on, eli kuvaat sen ja samalla kuvaat sun rituaaliestosuunnitelman, eli tämä on ihan muista äärimmäisen tärkeää, se on altistusta ja rituaalinen estoa. Jos sitä rituaalinen estoa ei ole siinä, niin se ei ole ERP:tä. Eli tässä vaiheessa terapiaa sulla tulisi olla hyvin selkeä, tai sitä sun ERP-prosessia, missä vaiheessa sä sitten ootkaan ja teet sitten yksin tai terapeutin kanssa sitä, niin sulla tulisi olla hyvin selkeä suunnitelma, että jos sulla on vaikka näkyviä kompulsioita, käsienpesua esimerkiksi, niin hyvin selkeä suunnitelma, että miten sä strukturoidusti sitä käsienpesua vähennät, milloin on ihan ok pestä kädet ja mitä sitten heti sen jälkeen teet. Eli usein laitetaan sinne kirjalliseen rituaaliestosuunnitelmaan, mitä laaditaan aina asiakkaiden kanssa sitä, että heti kun sä oot vaikka pessy ne kädet, niin saman tien sä otat jonkun triggerin siltä kotoa, mihin sä sitten uudelleen kosket ja näin. Ja totta kai sitä käsienpesua, jos siellä on paljon toistoa ja vaikka ja saippua käytetään paljon ja tietty kaava, niin niihin myös se selkeä rituaaliestosuunnitelma, miten me niitä muokataan sitten lähemmäksi semmoista, mikä ikinä se tavoite onkaan. Yleensä se on se, että saadaan se käsienpesu ihan sille tasolle, kun se on muillakin. Jos sulla on enemmän niin kuin mielensisäiset kompulsiot, ruminaatio on sun ongelma, niin tässä vaiheessa prosessia sun tulisi olla jo harjoittelusta ruminaation estoa, mielellään ainakin jonkin verran ja olla hyvin perillä siitä ennen kuin sä lähdet niitä triggereitä kohtaamaan. Se olisi todella suositeltavaa. Mutta miten vaan näkyvät tai mielensisäiset kompulsiot sulla onkaan, niin suunnittele se rituaalinen esto ennen sitä altistusharjoitusta. Yes, eli nyt meillä on suunniteltu se altistus, se triggerin, sen kohtaaminen, mitä siihen kuuluu, ja se rituaaliesto. Seuraavaksi sun tehtävä olisi kysyä itseltään, että mitä mä pelkään, että tässä voisi tapahtua. Ja nyt kun mä sanon, että nämä perustuu tähän inhibitoriseen oppimiseen, eli tähän uuden oppimiseen, niin me ajatellaan nykyään, että siinä altistuksessa me halutaan ennen kaikkea oppia uutta tietoa, ja me halutaan oppia uutta siitä pelätystä seurauksesta. Me halutaan oppia uutta siitä, että miten että mä pystyn niin kuin,
ole sen ahdistuksen ja niiden ajatusten kanssa, että ne on ihan siedettäviä, hallittavia. Niistä me halutaan oppia uutta. Ja jos me mietitään OCD:ssä, niin ne pelätyt seurauksethan jotkut on aika välittömiä, vaikka sekoamisen pelkoon liittyen, että jos mä menen jonnekin väkijoukkoon, niin mä sekoan siellä tai muuta vastaavaa. Mutta sitten suuri osa niistä pelätyistä seurauksista on semmoisia pitkän aikavälin pelkoja, että sitten vuosien päästä vaikka sairastun johonkin vakavaan sairauteen ja moni voi miettiä, että mites mä tätä pelkoa nyt haastan. No sä voit haastaa sillä tavalla, että ongelmahan siinä on se, että sä et pysty olemaan selvittämättä sitä asiaa. Sä ruminoit sitä tai haet tietoa googlaamalla jotain tämmöistä ja silloin sä voit laittaa testiin sen, että kuinka kauan mä voin olla tekemättä tätä ja tätä kompulsiota, että kuinka kauan mä voin olla vaikka vakuuttelematta, jos se on se mitä sä oot tehnyt. Aina kun sä käytät vaikka jotain tiettyä kemikaalia, jos on sun triggeri, eli laita testiin se. Pelätty seuraus on yleensä tässä siis se, että sä et pysty olemaan siinä selvittämättä sitä siinä epävarmuudessa. Laita se testiin ja jos sulla on vaikka käsienpesua, kontaminaatio, OCD, niin sä voit laittaa testiin sen, että kuinka kauan mä voin olla pesemättä käsiä, kun mä kohtaan tän ja tän triggerin. Mä käyn vaikka tuolla kauppakeskuksessa koskemassa kaiteisiin ja oven kahvoihin ja niin poispäin, niin sä voit laittaa testin sen, että kuinka kauan mä pystyn olemaan tekemättä sitä käsienpesurituaalia. Yes, mutta laita joku hyvin semmoinen tarkka olettamus, uskomus sinne, että mitä sä pelkäät, että voisi tapahtua, niin laita se ylös ennen sitä ERP-harjoitusta. Ja sä voit laittaa sen silleen, että sä laitat vaikka 0–100 asteikolla sen, että 0 tarkoittaa, että en usko ollenkaan, että tämä käy ja 100 tarkoittaa sitä, että on täysin varma, että tämä käy niin sä voit laittaa sinne ihan numerisen arvosanan siitä ja sitten seurata sen harjoittelun myötä, että miten se uskomus ehkä lähtee muuttumaan. Tämä on tosi usein, mitä tehdään terapiassa asiakkaiden kanssa. Mutta nyt meillä on kuvattu se harjoitus, se triggeri ja rituaali, ja sitten meillä on kuvattu se pelätty uskomus, mikä me laitetaan testiin siinä altistusharjoituksessa. Tähän väliin vielä ottaisin semmoisen kysymyksen ennen sitä ERP-harjoitusta, että pohdi sitä, että mitä tärkeää tämä palvelee. Ihan sen takia, että jos vastaus on, että ei mitään, niin todennäköisesti sulla on väärä ERP-harjoitus. Mitä enemmän se ERP-harjoitus menee semmoiseksi, mikä ei liity ollenkaan sun elämään, niin kun sä teet jotain ihan ekstriimiä, mikä on niin kuin täysin pois siitä sun normaaliarjesta, niin mun näkemys on se, että se todennäköisesti ei ole sua palveleva harjoitus, vaan niin kuin aina sun tulisi löytää joku linkki, miten se palvelee sun arvoja ja sun tavoitteita. Kysy se ennen jokaista harjoitusta. Sillä sä muistutat itseäsi siitä, että mitä se OCD on vienyt sulta ja miten sä haluat ottaa sitä sun elämää takaisin ja saavuttaa niitä tärkeitä asioita. Mutta nyt meillä olisi niin kuin hyvä semmoinen tilanne, että me ollaan suunniteltu se harjoitus, kuvattu se, mikä on se meidän pelätty seuraus, mikä me laitetaan testiin ja kysytty itseltämme, että miten tämä liittyy mun arvoihin ja tavoitteisiin. Sitten jos hypätään sinne ERP-harjoituksen jälkeen, että sä oot tehnyt sen ja sitten tosi tärkeä osa sitä ERPtä on myös se jälkeenpäin se prosessointi, että sä reflektoit sitä omaa oppimista, että miten sä pärjäsit sen kokemuksen kanssa, opitko jotakin uutta, koska kun sä toistat niitä harjoituksia, joskus ihan yksittäisessä harjoituksessa huomataan, että se uskomus lähtee muuttuu, tulee tosi voimakkaasti uutta tietoa. Aina sitä ei hirveästi tule, mutta toistojen myötä sitä pitäisi tulla. Niin hirmu tärkeää, että sä reflektoit sitä, mitä sä opit sitä harjoittelusta. Ja tässä vaiheessa niin sun tulisi palata siihen, että mitä sä kirjoitit sinne ylös ERP-harjoitusta ennen ja lähteä palaamaan niihin äsken mainitsemiini kysymyksiin. Eli kysy ihan itseltä, että mitä sä opit tästä kokemuksesta, olitko jotenkin yllättynyt tästä, palaa siihen, että mikä ikinä se sun pelätty uskomus oli siinä ennen ERP-harjoitusta. Jos sä laitoit sen numerisen asteikon sinne, niin pohdi vaikka, että mitä se olisi nyt, jos sä kokeilisit sitä uudestaan, miten vahvasti sä uskot nyt siihen, jos sä toistat tämän harjoituksen, että sä vaikka menetät kontrollin, jos se oli se sun pelätty seuraus. Ja huomaa, miten se muuttuu, kun sä toistat sitä harjoitusta. Kysy itseltä ihan, että tosiaan kävikö ne pelot toteen, miten sä pärjäsit niiden tunteiden, sen epävarmuuden kaiken kanssa, mitä se harjoitus sussa herätti. Tosiaan mitä opit, olitko yllättynyt. Ja viimeisenä mieti sitä, että miten sä voisit varjoida sitä harjoitusta. Eli tällä mä tarkoitan sitä, että sitä harjoitusta kannattaa usein varjoida, koska se vahvistaa sitä sun oppimista.
sanotaan vaikka, että jos sun altistus on se, että sä ajat autolla jossain väkijoukon lähellä, jos sä pelkäät, sulla on tämmönen hit and run OCD, niin mieti vaikka, että voitko sä ajaa jossain toisella kadulla eri aikaan päivästä. Mieti, jos sä ajoit siinä harjoituksessa sun terapeutin tai ystävän kanssa, niin voitko sä tehdä sen yksin. Kaikki nämä muuttaa sitä kontekstia ja ne maksimoi sitä oppimista. Jos sä altistit vaikka julkisille vessoille itseäsi, jota sä oot välttänyt aiemmin, sulla on kontaminaatio OCD, niin mieti, että olisiko joku toinen vessa, jota sä voisit käyttää. Jos sä kävit vaikka kauppakeskuksen vessassa, niin olisiko huoltoaseman vessa seuraavaksi, mihin sä voisit sen altistuksen kohdentaa sitten. Eli varioi sitä, se tehostaa sun oppimista. Ja tässä oli muutamia semmosia vinkkejä, millä voit tehostaa sitä ERP-harjoittelua, mutta muista se, että yksittäinen altistus ei riitä. Toistot ratkaisee. Se on niin kuin pysy siinä suunnitelmassa mukana. Laadi kunnollinen suunnitelma ennen kaikkea, se on ERPtä silloin. Jos tulee jotain muita kysyttävää, niin kommentoi tuohon alle ERP:hen liittyen, jos tulee kysyttävää, tai laita mulle viestiä. Voin valita sieltä seuraavan videon aiheeksi jonkun kysymyksen, mikä sulla saattaa nousta tästä videosta. Mutta toivottavasti koit nämä vinkit hyödylliseksi, ja jos haluat tämän lomakkeen, johon viittasin tällä videolla, laita mulle viestiä, niin lähetän sulle sähköpostiin lomakkeen ja ehkä muuta hyödyllistä materiaalia, mitä voit käyttää siinä ERP-harjoittelun tukena.